Inhimillinen tehokkuus tarkoittaa sitä, että me työelämässä osataan ottaa huomioon niin organisaatioiden tämmöinen operatiivinen tehokkuus kuin sitten myös tämmöinen inhimillinen näkökulma. Me ei pystytä kestävällä tavalla saamaan parhaita tuloksia aikaan niin, että me raavitaan ihmisten selkänahasta kaikki tehot irti. Meidän on syytä oppia johtamaan organisaatioita inhimillisesti kestävällä tavalla ja kestävällä tekemisen tahdilla, niin ettei ihmiset uuvu työtaakan alla, mutta samaan aikaan, että me saadaan ne tavoitteet ja asiat aikaiseksi, mitä bisneksen näkökulmasta on syytäkin saada aikaiseksi. Inhimillinen tehokkuus tarkoittaa siis sitä, että me osataan ottaa huomioon organisaatiossa niin semmoiset operatiiviset, kovat asiat, rakenteet, prosessit, käytänteet, mutta sitten myös tunnustetaan se inhimillisyyden keskeinen rooli työelämässä. Otetaan huomioon se psykologinen ja sosiaalinen puoli ihmisyydestä ja työyhteisöjen toiminnasta.